Ei milloinkaan. Auto on tulossa, kiitos. Noniin. Meijähän piti ajaa 100 kertaa kaupan ympäri. Niin, mutta mulla on asemalla oikea asiakas odottamassa. Se on tähän asti 128 markkaa. Mä oon vaan muisti. Odottakaa siinä penkillä. Kiitos. Kylläpä täällä kesä tuoksuu kesältä. Minä olen menossa kirkkotielle, opettaja Valtoselle. OUP264. Se on pojan auto. Olisi sittenkin pitänyt soittaa. No, mitäs nyt sitten tehdään? No, minulla kyllä ei ole täällä muutakaan paikkaa tiedossa, niin että minä jään kai tänne odottelemaan, että se minun vuokraemäntäni tulee kotiin. Mutta voitaishan sitä tuolla autossakin odottaa. Voi, ei minun takiani tarvitse. Eikös takseja tarvita muuallakin? Ei näin pienellä paikkakunnalla näin arki-iltana kovin paljon ajoa ole, mutta tietysti jos sä jos te haluatte... Sinuttele niin... vaan. Minä olen Sanna Tunturi. Saastamoinen. Taika siis Antti. Taika Saastamoisen pojaksi kaikki minua täkäläiset sanovat. No, teatterielämä on sellaista pintaliitoa. Ja sitten minä sattumalta hain tätä, tai ehkä se oli joku kyllästymisen aiheuttama päähänpisto. Joka tapauksessa minä sain tämän kulttuurisihteerin paikan ja
Nyt minä olen itse asiassa valtavan innostunut niistä haasteista, joita tällainen uusi työ tarjoaa. Ja ne teatteritouhut on nyt sitten taakse jäänyt elämään. No enpä tiedä. Oletko sinä koskaan näytellyt? En. Mä olen taksikuski. No minähän olen koulutukseltani opettaja. Sä et yhtään näytä opettajalta. Kiitos. Tuo oli ilmeisesti kohteliaisuus. Olen Pirssi Saastamoisen poika ja muutama vuosi sitten, kun vanha Tartsan jäi eläkkeelle, niin mä sitten perin tämän viidakon, tai paremminkin erämaan. Hyvänä aika. Mitä kelloa? Enhän mä voi täällä sua koko yötä valvottaa. Voisihan sitä tulla meille kiyöksi. No mutta mitä sun perhe siihen sanoo? Ei mulla ole perhettä. Äiti jätti meidät jo toistakymmentä vuotta sitten ja isä... No, se ihan pelkästään ilahtuu vieraista. No joo, jos minä sitten... Noin, mä luulin, että aidon tunteen sulta sain. Jaha, Matti ja Teppo, on aika panna tutimaan. Eikä tapella sitten. Jaha. Hyvää iltaa. Tässä on Sanna Tunturi, kunnan uusi kulttuurisihteeri. Niin, kulttuuria. Mitäs poika, me ollaan tämän sortin kulttuurista puhuttu? No älä nyt viitsi. Sannan piti mennä Valtuskalluun asumaan, mutta siellä ei ollut kukaan kotona. Jaa. No, mikäs minä olen aikuista miestä estämä. Toivo Saastamoinen. Kiitos. Mä menen laittamaan sulle vuoteen valmiiksi. Toiko se sitä halulääkettä? Teppo meiska, ettei kalterit kestää. Mä unohdin. Teppo keinuu kuin sekopäine. Isän undulaatit. Teppo ja Matti. Tai Matti ja Teppo. Pitäisköhän neidille oikein kahvit keittää? Pitkät korvat ja pööpööpää. Jäämiksellä on pitkät korvat ja pööpööpää. Pistää päänsä piiloon ja luulee ettei näe. Suusi hukkaa pientä, hänen rypy käy. Pistää päänsä piiloon ja luulee ettei näe. Suusi hukkaa pientä. Hännän tyypykkää. Tässä nää on kaikki. Lääneittäin ja aakkosjärjestyksessä. Siis Helsinki, Häme, Ölantiin saakka. Joitakin mulla on ulkolaisiakin, mutta... No niitä mä oon ottanut ihan huvin vuoksi, mutta... Niissä on joitakin aika kivoja. Tässäkin on Helvetia,
Sveitsi. Mikähän mahtaa olla arvokkainta tässä kokoelmassa? Se on ehdottomasti tää. Mikkelin läänin musta pohjane. Tästä mä oon kerännyt kaikki. Ykkösestä 399 asti. Enempää numeroita ei ole käytössä. Luuletteko, että kunta voisi antaa mulle avustusta, jos mä hommaisin tietokoneen tätä keräilyharrastustani varten? En osaa sanoa. Peti on valmis. Mä voisin myöhemmin lahjoittaa koko tämän kokoelman sitten kunnalle. Asiaa täytyy tutkia. Ole hyvä. Saanko pyytää? Kiitos. Hyvää yötä. Tässä tämä nyt sitten on toivottavasti kelpaa. Totta kai kelpaa. Ja laukutkin on jo täällä. Kiitos. Niin, että ei kai tässä sitten muuta kuin hyvää yötä. Hei, älä mene vielä. Kuule, Antti, mikä tämä sinun isäsi harrastus oikein on? Rekkareita. Mitä? Rekkareita. Isä kerää näkemiensä autojen rekisterinumeroita. Poika, sulla on aamulla melko aikainen herätys. Niin. Hyvää yötä sitten. Ja jos sä tarvitset jotain, niin mä nukun tuossa seinän takana. Vettä tai... Kiitos. Ja hyvää yötä molemmille. Kulttuuritoiminnalla tarkoitetaan lain ensimmäisen pykälän mukaan. Anna poikasen vieraan nukkua rauhassa. Tässä huusollissa on pärjätty 15 vuotta ilman hameenväkeä. Niin, että älä nyt rupee lipsuu, vaikka olisi kuinka koreeta kulttuuria. Mä mitä, kun plimpsaa vaan. Japanissa on pantu mies linhan, kun se on myynyt potenssilääkkeenä sementtijauhua suomalaisena porosarvipuluverina. Sen mä kyllä sanon, että siinä ei kovetu muu kuin vatta. Antti, huomenta. Laulaminen katsotaan ravintolas häiriöksi, jos ei se tapahdu maksua vastaan. Maksa pois sitten. Tuollaisesta yninästä maksamaan. Luoko tää rettelöitä heti aamusta? Sun pitäisi olla ajossa. En mä olekaan. Mä oon kahvilla. Tuulla tuulalla, pikku tuulalla, make pojan omalla kullalla. Howdy Tuula baby. Mikäs sä teille vähyy? Mitäs hyvä sä olet mulle tänään leiponut? Possu vai viineri? Kuule, olet sä vapaa huomisiltana? Mulla olisi sulle pieni ehdotus. Oi makeressukka, et sä tiedä, ettei ehdotuksen koolla ole mitään merkitystä, vaan sillä, kuka sen tekee. Ei voi olla totta.
Tuula rakas, kerro kuka se mies on. Sano mulle sen vainajan nimi ja osoite. Make 960. Siinä se on tyttö, jolla on tasainen luonne. Aina yhtä kiukkun. Make, et sä tuolla lailla liakaroomisella Tuulaa saa. Sun pitää ottaa sellainen väkeverofiili. Ota ohjaksi käsi ja sano, että... Jokinen, evhät narikkaa. Se arvata, että tämä on sinun kantapaikkasi. Hei, tule istumaan. Hyvinkö nukutti? Anteeksi, saanko esittäytyä? Markku Laakso. Sanna Tunturi. Sano Make vaan. Anteeksi, minunhan olisi pitänyt esitellä teidät. Make on mun ammattitoveri. Ja harvinaisen mukava sänny. Sanna on kunnan uusi kulttuurisihteeri, joka aloittaa virassaan ensi viikolla. Ei ensi viikolla, vaan tänään. Minä nimittäin luin papereistani, että tänne ollaan perustamassa jonkinlaista kabareeteatteria pitäjän kesäjuhlia varten. Ja minä ajattelin mennä mukaan. Kuuluuhan se tavallaan minun toimialueeseeni. Sillä tavalla. Heti vaan töihin. Mitä sä haluaisit? No, jotain kylmää. No, mutta voihan mä itsekin hakea. Anna mä kuitenkin tarjoa. Anna nyt. Keltaista jaffaa. Sä olet tehnyt jo niin paljon mun hyväksi. Mitä mä olisin tehnyt viime yönkin ilman sinua? Se nyt oli niin pientä. No eikä ollut. 75. Tuula hoitaa mun kahvihammastani, jota pakottaa ja jatkuvasti. Minun. Sanna on kunnan uusi kulttuurisihteeri. Hauska tutustua. Sähän voisit tulla mukaan sinne kabareeteatterikokoukseen. Eiköhän me yhdessä keksitä jotain hauskaa. En mä tiedä, kun siellä on muitakin. No, mutta saasta voisi. Mä en ainakaan kieltäytyisi, jos mua kysyisi noin kaunis nainen. Makee. Voisin mä tietysti pistäytyä siellä. Kyytiin, Tuula! Minne sä oot menossa? No sinne, minne sinä? No miksi et tule kyytiin? No vauhdissako siihen pitäisi hypätä? No. Tavallisuudesta poiketen, elikkä pitemmittä puheitta, koska meillä enää on 7 vaivaista viikkoa pitäjän juhliin, niin minä puheenjohtajana toivotan kulttuurilautakunnan siunausta ja luovutan tämän taiteellisen puolen ohjat ammattilaiselle, elikkä kulttuurisihteeri Tunturille. Ole hyvä. Kiitos, kiitos. Mutta kyllä kanttori Salomies nyt hiukan liioitteli, en minä aivan ammattilainen ole. Ja niinpä minä toivonkin, että te kaikki annatte oman panoksenne tämän kesäkabareen toteuttamiseksi, että siihen saadaan väkevää paikallisväritystä ja että siitä tulee meidän täkäläisten oma teos. Minusta tämä teksti on tarpeeksi väkevää ilman paikallisväritystäkin. Emmekö voisi tehdä jotain lapsille suunnattua? No esimerkiksi Lumikkia 7 pientä kääpiötä. Ei niin, tosiaankin. Miksei Lumikkia 7 isoa kääpiötä? No, eiköhän kuitenkin olisi parasta pitää lähtökohtana tätä ansan kokoamaa kabareeta. Katoavaa kansanperinnettä luojan kiitos. Kiitoksia. Tätähän me voimme työstää yhdessä ja poistaa ja lisätä siihen juttuja oman mielemme mukaan. Minä yhdyn edelliseen ja toivotan lämmintä siunausta. Ja olen lämpimästi mukana. Mutta mitenkä olisi tällainen lisäys? Että kun meillä ennen oli piika. Millä koskaan mitään piikoja on? Piika kysyi meidän rengiltä, että tiedäksää mikä on tuhman ja tyhmän ero?
Ja kun renki ei tiennyt, niin piika selitti, että jos sä änkeet illalla mun sänkyyn, kun tuvassa valot sammutetaan, sä oot tuhma. Mm. Mutta jos sä et änkee, niin sä oot tyhmä. Joo, oikein kiva. Mutta jos me aloittaisimme nämä harjoitukset pikkurentoutuksella, noustaanpa ylös. Painisuuden harjoitus on tää. Nyt on pyytsy! Painisuuden harjoitus on. Kysy kantorilta. Kellarissa. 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 Rakas Antti, tavataanko viikon päästä? Kai mä nyt pääsen sun kanssa kotiin. Totta kai. Jos saada vois, da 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 da